Morjesta kaikki! Ja heti vitun sillä sekunnilla siinä lentää jo. Ei siinä muuta, mutta se vaan kun mun lause. Morjesta kaikki! Rauski tässä! Tosi moni on ihmetellyt... Morjesta kaikki! Rauski tässä! Ei oo totta. Pakko laskeutua siihen just vitun nyt. Morjesta kaikki! Rauski tässä! Mä en oo pelannut pelejä koskaan. En ikinä. Ei yhtään peliä. Mä vaan ottanut tuosta mun esinaasta. Vaan koska mä oon kuullut, että siihen on tullistava mullu, lunta kinkasneli. Turussa puhutaan tällä. Mä olen nyt kuitenkin löytänyt uuden mullistuksen pelille. Miksi mulli on nyt niin vaikea sana? Onko se siksi, koska se on niin lähellä sanaa kulli? Ja nyt pikemmittä puheitta, mä haluan näyttää teille, miten mä valmistaudun teidän tuloon ja mä tulen nyt.